Noni moi! Ei. Ollaan täällä taas. Mä oon niin laiska, että mä en vaan yksinkertaisesti jaksa kirjoittaa. Milloin se meistä saa aktiivisesti kirjoittaa, koska mä en kirjoita. Mutta ehkä tää toimii tälleen. Niin. Tälleenkin tämä jäijä. Möllykkä. Meillä ei oo, niin, tämän nimi on Möllykkä. Meillä ei oo kuvia näistä meidän pehmeällistä. Ai niin, ei muuta. Tässä on Natsu. Ja Möllykkä. Joo. Möllykkä on paljon hienompi. Ei ku. Joo. Natsu on sepä. Natsu on söpöpupu. Mut tosiaan oltiin tos katsomassa Hanakimia äsken. Jei! Jee. Okurishun Joo. Mut tosiaan sekin on kohta lopussa. Meidän pitää varmaan alkaa katsoa sit jo toista dramaa. Joo. Varmaan jotain Samurai High Schoolia tai jotain muuta vastaavaa, mutta any case. Niin tosiaan me katsottiin tuossa sitä Hanakimia ja täällä oli ihan kunnon maanjäristys. En mä tiedä, onko se nyt mikä kunnollinen, ei meillä nyt mitenkään hirveän montaa tässä on ollut. No siis onhan niitä, mutta ne on niin pieniä, että ei niitä oikein tunne. Toi oli vähän tavallista isompi. Niin oli. Vähän pidempi. Sellainen oli, että hetkonen, nyt varmaan pitää laittaa valot päältä, ettei mikään lähde kaatumaan. Mut ei se nyt ollut semmonen. Se oli vaan sellainen, että oho, niin. maa tärisee. Lol tyylillä. Se on ihan hauskaakin sinänsä. Jep. Tosiaan, me käytiin tänään Harajukussa. Jee. Jäi. Me oli ihan, minua ei oikeastaan kiinnostanut ollenkaan sellainen ennen kuin me lähdettiin sinne. Mut sitten kun me mentiin sinne, mä oh my god. Täällä on kaikki pieniä kivoja puoteja ja kaikkea idolia, kauppoja. Kauheasti fanikamaa kyllä joo. Minä oli ihan sen jälkeen myyty, että minä kyllä haluan käydä siellä uudestaan. Minäkin. Että se oli tosi kiva paikka ja Milja löysi sieltä Lolimekon. Jee. Tosi söpö, minäkin haluan sellaisen. Varmaan laitetaan kuva tuohon. Joo. Ja blogiikin sitten siitä. Joo. Ehkä minä joskus ostan jonkun toisenkin Lolimekon sitten joskus tulevaisuudessa. Myös taas kiva, että omistais Lolimekkoja, mutta kun mulla on se ongelma, että mä varmasti koskaan pitäis niitä. Tosin mä näin, siellä oli kivoja meidopukuja, mä olin sellainen, että tollasen vois pistää koniin päälle. Mut no, pitää vähän katsoa, että mihin käyttäisit rahaa vielä tuliaiset on ostamatta. Ja mä ostin tänään 2 tuliaista ja 1 on mielessä, minkä mä ajan sit sieltä paikasta ostaa. oon mä ostanut jo itseasiassa yhdelle ihmiselle. Joo, mutta siinä mitään. Ei tänään oikeastaan ollut mitään. Me ei ole tehty yhtään mitään. Mä tein ruokaa. Mä kävin ostaa jotain lihaa, mä luulin ostaneeni possua, mutta se oli ilmeisesti kalkkuna. Joo, mä tosiaan sanoin Millelle, että käy ostaa mulle possunlihaa, että saan ruokaa. Ja se toi jotain ihan muuta. Mulla ei tosiaankaan mitään hajua, mitä mä söin äsken. Se oli jotain lihaa ja se oli jotain kanaa tapasta. Mutta siinä oli nahkakin kiinni. Niin sillä se vaan hämmässä nähti toiselta puolelta ihan possulta ja mä vaan katsoin, että toi näyttää possulta. Se oli hauskaa. Joo. En tiedä, minun vatsa vähän meinasi siitä murahtaa minulle, mutta kyllä se vissiin siitä sitten alkoi mennä. Tää on vähän erilaista ruoanlaitto täällä näin. Ensinnäkin kuin kaasuhella. Mä en tykkää kaasuhellasta, rehellisesti sanottuna se pitää tai sit tulee niin kauhean haju, mä en tykkää yhtään. Et sit kun mä muuten Japaniin, niin mä ostan tänne sitten ite ton. Ja nyt tulee taas meidän meluiset naapurit. Pitää olla hiljaa. Muuten ei pitää meitä hulluina. Mä voisin tässä välissä esitellä mun paidan, jonka mä ostin myös. Miljoon ostoksia. One Piece paita. Siinä on Chopper ja Tarepanda. I don't know. Eikö ei oo Tarepanda, mä en tiedä, mutta siis tää mikä tän helmetti? En muista. Tää panda kuitenkin, joka aina seikkailee mangassa. Missä onkaan? Kaikkialla. Minä en tiedä. En lue One Piecea. Joku sellainen Odan vanha hahmo, joku sellainen taistelija-pandamies. Pandamies, sehän se on. Pandamies, selvä. Mut joo, en mä tiedä, oliks tässä nyt oikeastaan mitään muuta ihmeellistä. Mä missasin eilen kaikki mun ohjelmat. 3 ohjelmaa piti tulla telkkarista. Tulikin varmaan, siis, mut mä niin kuin nukahin. Tosin me tultiin eilisellä, että VC-arassi just oli loppu. Tai se oli vartti, oli enää jäljellä, eikä mä halunnut katsoa loppuratkaisuja. Tai kumpi tiimi voittaa sun muuta. Ja
sit mä ajattelin, että mä katsoin Himitsu no Arashitsani ja sit oli vaan sellainen mä vaan niinku nukahin. Ja sit mä yötä myöten kirjoittelin blogimerkin. Joo, Milli kirjoitti paljon eilen. Mut tosiaan, meillä olisi huomenna karaoke. Jee! Vihdoin laulamaan Arashi. Saa nähdä mitä siitä tulee, mutta hienoa se kuitenkin on varmasti. Kyllä siitä tulee eeppistä ja sit mitäs muuta me oltiin suunniteltu? Se chiba, mut me ei mennä Ai niin, me ei mennyt chipaa huomenna, emme jaksa mennä. En mäkään. Huomenna vaan ensin läskeillä ja sit mennään karaoke. Eikö me mietitty, että mennään katsoa Harry Potteria sitten? Niin, aivan. niin jos me eli Shibujaan mennään. Huomenna mentäis katsoa Potteria, meidän pitäis mennä tosiaan selvittää, että monelta menee Potterit siellä. Niin. Ja missä on elokuvateatterit. Mutta joo, ehkä me mennään katsoa. Ehkä me selvitetään se tai siis saadaan selville. Hurjaa muuten ajatella, että huomenna meidän matkasta on mennyt yli puolet. Herra isä, tää viikko on mennyt ihan sikanopeasti. Niin on, eka viikko oli sellainen, ai nyt on vasta torstai, ja nyt on vasta perjantai, nyt on silleen, onks nyt jo mukaan perjantai? Niin, se on jotenkin ihan tosi outoa, miten se alkaa pääsee tähän elämän rytmiin sellainen, että tää vaan menee tää aika. Niin. Kun me huomataan, että on viimeinen päivä, sitten oli sellainen fuu. Viimeisenä päivänä pitää herätä sit kauhean aikaisin, kun kone lähtee niin aikaisin. Monelta se lähtee? 10. Okei, no ei ruveta miettimään vielä mitään matka lähtee. Ei tietenkään. Meillä vielä tässä ihan hirveästi muutenkin tekemistä. Me on mietitty, että mitä rahat kestää. Rahat kestää. Rahat menevät rikki. Rahat menee rikki. Joo. Niitä ei saa koskaan takaisin. Mut siis joo. Kyllä mulla riittää rahat, ei siinä mitään. Kunhan vaan huolehi omista ihan turhaakseen. Mut joo. Ehkä me lähdetään nyt nukkumaan. Lisätään tää video joskus 100 miljoonan vuoden päästä. Joo, ehkä toivon mukaan huomenna. Jos Milja jaksaa. Minä voin huomenna heti kun herätään, minä menen laittamaan videota. Se on hienoa aina kun Milja herää, niin sit mä oon sellainen vittu tässä kirjoittaa. Vaikka mä herään ihan ihmisten aikoihin, me ollaan saatettu nukkua ja siinä vaiheessa yli joku kerran mentiin joskus 10 nukkua, mä heräsin joskus 10. Niin se jotenkin tosi ranna. Sitten Aura heräsi itse joskus 12, 1 tai mä olin silleen, ehkä sen vois nyt herättää. Tässä on ihanaa tässä huoneessa se, kun meillä on ikkuna. Sitten tuolla on noi japanilaiset noi tommoset. Mä luin niistä vasta vähän aikaa sitten, mutta tommoset mitkä niinku Toiset peltijutut, niin olikohan se niinku tämmöset mikä se sana? Ei se ammutti valot tuolta. Oh my god, nyt on tapahtunut ihme. Me selitän kahta asiaa yhtä aikaa, selitetään tuo myöhemmin. Yeah. Niin on kuitenkin semmoset, että se suojaa sateelta. Anycase, tosi ymmärrettävää. Mut kuitenkin ne pimentää tän huoneen ihan täysin. Sitten ollaan hyvä nukkuu. Niin on. Ja sitten aamulla kun herää, niin tuntuu siltä, että olisi keskiyö edelleen. Niin kun tänne ei tuu mitään muuta valoa, kuin ihan pieni valo tuolta oven suulta yläikkunasta. Niin kun me ei viititä tuota väliovea laittaa kiinni, koska muuten tosta keittiöstä tulisi ihan sairaan tunkkanen. Tässä on siis tosiaan 2 huonetta. Tai siis huone, pieni keittiö, vessa. Tää on ihan mukava huoneisto. Mut niin, tosiaan, meillä on ihania naapureita. Siis ne tulee aina tälleen 10 aikaan. Se on aina niinku tosi hienoa kuulla. Ihan kauhea kolina, mä en ymmärrä miten ne saa. Ihan niinku ne mäiskis jotain seiniä täältä. Mä en niinku paskaan ymmärrä sitä. Ja sit kun ne tulee... Terveisiä vaan niille, jos ne joskus törmää. Sori. Saatte kuulla näin jälkeenpäin, jos kuuntelette kautta luette tai mitään muuta vastaavaa. Mutta joo. Any case. Niin ne jättää aina valot tohon. Sitten me ollaan just menossa nukkumaan. Yleensä kun ne tulee. Sitten ne jättää ne valot tohon ja mennään omaan huoneistoon. Sitten tosiaan kun tosta tulee valo tänne näin, kun se jättää sen valon. Sitten se häiritsee. Niin sit mä oon sellainen, voi hemmetti, pitääkö me oikeesti mennä joka ilta laittamaan niin, sen. mä aina välillä menin just pelkät pantsut ja jalassa ja toppi päällä ja sit vaan menin laittaa tosta. Mut nyt ne vaan vissiin toinen kerta tyyli, kun ne on laittanut valot pois päältä. Siis, yes. Me ollaan ollut täällä 2 viikkoa, joten 2 kertaa ne on laittanut ne valot pois päältä. Siis wow. Mä oon niin onnellinen. Mut joo, tää on tosi hienoa tässä meidän yläkerrassa, missä me nyt asutaan. On tosiaan varmaan niinku 3 huonetta käytössä. Se on tosi hienoa. Tuossa meidän vieressä asuu varmaan 1 mies. Näin me ollaan päätelty. 1 mies, joka kuorsaa öisin. Ei se mitään, ei se mua haittaa. Ei muakaan.
Kiva, että kuuluu elämään. Joskus se myös puhuu puhelimeen ja jostain mä oon kuullut jotain epämääräistä milinää. Me varmaan puhutaan niin kovaa, että se kuulee kaikki meidän jutut. Ei se haittaa, rakastetaan sua. Joo, sellainen. Niin se lähtee aina sellainen tosi aikaisin liikenteeseen. Niinku, mä kuulen, kun se aina herää. Mä varmaan itekin aina säpsähän siihen, että se niinku herää. Ja lähtee. Sitten se tosiaan lähtee. Sitten, no kappas kellon 12, ruvetaan laittautua, sit myö lähdetään. Sellainen 3 aikaa. Sitten musta tuntuu, että noi ihan, jotka asuu tuolla ihan perimässä kämpässä, lähtee sit kans vähän myöhemmin jälkeen meitä. Ja sit on hieno... Oi hittainen. Niin sit se, varmaan se ukko taas tulee tohon niinku... Kaikista ei niitä niinku aikaisemmin... Tyli varmaan silloin kun noi on lähtenyt, niin se sitten tulee sit sen jälkeen. Me tullaan tänne suurin piirtein 5-6 aikaan. Ja sit tulee tälleen paljon myöhemmin tulee nuo toista. Että on tosi hienoa. Me ei ketään nähdä ikinä tässä, me vaan kuullaan aina äänet. Et sellainen, meillä kaikilla on ihan eri rytmi. Onkohan tää joku salaliittokin? En tiedä. Niin, ja alakerrassa kyllä ei kuulunut mitään ääniä, että niin, se en tiedä sitten mitä siellä. Niillä on sit ihan oma elämä. Meillä on yläkerrassa oma elämä, kato. Meillä on hieno yläkertaelämä täällä. Meillä on hieno ekosysteemi täällä. Että tällaista. Jos tuntuu, että tulee niin pitkä video, että on nyt lopetettavaa. Joo, kestää ikuisuus muuten YouTubeen ladata. Eli bye bye! Hei! Ja Ojassa minä sain terveisiä kotiinäiti. Ja minullakin äidilleni terveisiä paljon. Hei hei!